Emilia Pikkarainen, täällä on Euroopan mestaruus pronssimitalin kanssa. Viestistä tuli pronssia, onneksi olkoon. Kiitos paljon. Miltä tuntui uida nyt Viestissä ja ensimmäinen aikuisten arvokisamitali? Tuntui ihan upealta, että meillä oli niin hyvä ryhmähenki ja kaikki antoi kaikkensa. Ja ihan mahtava juttu. Siinä oli tosi kovaa seuraa vieressä. Hollantilaiset olivat nelosradalla. Minkälaista oli uida Euroopan mestareiden vieressä? Joo, meni tosi kovaa, mutta kyllähän me siinä hyvin tultiin vierellä ja meni hyvin. Sinulla on täällä Eindhovenissa nyt kaksi henkilökohtaista sekauntimatkaa takanasi. Kuinka ne ovat tähän asti menneet? On mennyt ihan hyvin. Et 200 sekari olisi voinut mennä vähän paremmin, mutta tänä aamulla meni jo ihan hyvin ja sitten illalla vielä paremmin. Kyllä se tästä huomenna 100 perhosta. Niin, tuo lauantain 100 metrin perhosuinti, onko se kenties sinun päämatkasi täällä EM-kisossa? No kyllä, mulla on kaikki vähän niin kuin päämatkoja täällä. Kyllähän mä siihen lähden ihan täysillä. Sinä pidät nimissäsi 100 metrin perhosuunnin Suomen ennätystä. Millaista aikaa odottelet sitten lauantailta? No, tämän kauden parasta, jos tulisi, niin olisi tosi hyvä juttu. Olisiko se alle minuutin lukemia? Joo, kyllä mä lähden alle minuutin tavoittelemaan. Kiitoksia ja oikein paljon tsemppiä lauantaille. Kiitos paljon.